Terve! Seuraavan 2 minuutin aikana minä kerron sulle, miten meidän palvelu helpottaa sinun elämääsi, eikä se edes maksa yhtään mitään. Aina silloin tällöin tulee tilanteita, jolloin pitäisi saada joku homma tehtyä, mutta sitä varten pitäisi löytää tekijä. Työ voi olla esimerkiksi pieni koodaustyö, logon suunnittelu, markkinointiteksti tai mikä tahansa työ, johon oma aika tai taidot eivät yksinkertaisesti riitä. Normaalisti varmaan kyselisit kavereilta tai tuttavilta, jos joku osaisi tehdä työn. Toisaalta voit hakea työlle tekijää netistä. Sopivimman tekijän löytäminen kuitenkin satojen yritysten joukosta on aikaa vievää ja niiden vertailu on tehotonta. Tässä vaiheessa todennäköisesti huomaat, että olette tuhlannut hommaan useita tunteja ja työ on vieläkin tekemättä. Onneksi tähän parempikin ratkaisu. Meidän nettipalvelussa voit tehdä ongelmasti toimeksiannon ilmaiseksi. Kerrot vain mitä haluat tehtävän, milloin se pitäisi olla tehtynä ja budjettisi. Sen jälkeen voit ottaa rennosti tai jatkaa töitäsi sillä välin, kun meidän rekisteröityneet ammattilaisemme tekevät parhaansa vakuuttaakseen, miksi sinun pitäisi valita heidät. Voit painattaa vertailla näitä tarjouksia ja valita sen, joka parhaiten täyttää sinun tarpeesi. Voit käyttää eri kriteereitä valinnassasi, esim. Hintaa, kokemusta, suosituksia tai nopeutta. Parasta palvelussamme on se, että se ei maksa sinulle yhtään mitään. Liikevaihtomme saamme velottamalla pienen komission yritykseltä, jolta päätät tilata palvelu. Meillä on erittäin monipuolinen ja kilpailukykyinen tiimi, joka koostuu 4 korkeakoulutaustaisesta osaajasta. Tiimistämme löytyy kyvyt hoitaa palvelun pyörittämiseen tarvittavat ohjelmointi, markkinointi ja taloushallinnon taidot. Olemme erittäin motivoituneet tekemään palvelustamme toimialallamme Suomen ensimmäisen ja parhaimman kilpailutuspalvelun. Koko yrityksemme puolesta minun nimeni on Eero Rönkkö. Klikkaa tuosta nappia ja äänestä meitä. Me tarvitaan sun ääni, koska moni ihminen voisi hyötyä palvelustamme, mutta ei vielä tiedä sen olemassaolosta. Jos olet samaa mieltä, niin kerro kaverillesi ja auta meitä auttaa heitä. Ja niin, yksi asia vielä. Käy tsekkaamassa pätkät.fi, virallinen saitti julkaistaan ensi kuussa.